titaanivalkoinen, kadmiumin keltainen sitruuna, quinacridone rose, ultramariini, cerulean sininen, transparent yellow, oxide, transparent brown. Läjäpensseleitä, MDF-levy, missä on akryyligessoa, pari kerrosta, ranskalaistärpättiä. Mä oon tykännyt siitä ulkomaalaamisessa, koska siinä on semmonen, se kuivuu tosi nopeasti ja siinä on, se jättää semmosen, siinä on niinku massaa siinä aineessa sen vuoksi. Ja tietenkin meidän kohde tässä näin. Kevyt piirustus. Täällä näin ruskealla, jonka jälkeen sitten täytetään kuva. No niin, kuva peitetty. Tältä se näyttää tällä hetkellä. Tän jälkeen sit alkaa hienosäätö, niin kuin voi alkaa lisäillä yksityiskohtia ja korjailemaan valööreitä ja sen sellaista.